No niin. Ja eipä panna vielä noita kettinkejä, kun se pitää tuossa siirtää. Melko lailla se kerää jäätä tänne. Lentää vesi tuosta polantteesta ja sitten lumista mehtä tietä ajaa. Meillä on tässä kärryssä niin tuota mekaanisella nappulasysteemillä tuo telinnosto. Entisten omistajien jäljiltä. Ei ole alettu sitä muuttamaan. Siitähän se on. Tuossa on ohjausboksi. Tuo kaukosäätimen vastaanoti on tuossa. Nyt se on pelaa hytästä vippuilla. Nyt se on kaukosäätimellä, sillä tuolla alkaa vilikkumaan keltainen radion valo. Sillä on kaukosäätimellä. Nyt on nostanut. Tuossahan se on se sähköpääkeskus. Tää tulee ohjaukselle. Pannaan virrat päälle tuosta. Oi. Vähän lentää tuota pölyä siitä. Tuo se on ressu painaa tuohon ajoviiman, niin se hangannut tuommoisen mattakohan tuu ikkuna. Pahimmolle just näkökentässä, että pitäis tuota melkein se mitä ajo, millä ajovalo umpiota. Tuota hiotaan, niin sillä hiottuu pois tuosta. Ei tarvi alkaa vaihtamaan. Ikkuna. Vähän vepasta tuntuu kärryävän, kun niin myöhään laitan päälle sen. No eihän tuo oo kylmä. 2 astetta oli pakkasta. Ja kohta se on niin kuuma tämä, kun aurinko paistaa tuossa. Viihän tuo toinen kuorma vielä kerran, kun lähettiin. Ei kannata yhden kuorman takia kyllä lähteä. No, miten ne nyt alako värkkäämään nuo puu? Oliko syvässä on tuolla ojassa? No se tietenkin tämmöselle rämmälle vejetty. Ei tämä ihan vesisuu vaan olla, mutta tuota saapi varmaan olla ojassa syvyyttä. Alkaa kuivumaan tuo tien runko. Näin, että tähän ei ole vissiin edes murusketta vielä vejetty. Pintakerroksia mittaa, että se on vaan perkaa. Ojat kaivettu ja nostettu tuohon. Ojasta tuo materiaali rungoksittuu. Tää saapi jonkun vuoden siinä kuivua tietenkin. Karistellaan vähän sitten lumeet pois.
tullut semmoinen tapa tuota, että se, vaikka silleen roikun mitta, niin yhden kerran pitää tuota, käyttää vähän leukoja auki, että se puottaa tuota, roskat ja lumeet pois. Tuossa niin, tuolle räpsää, että nyt siellä roikkuu jo yksi puutu. Tämä tullaan aita tulta pois, kun kuitenkin niin olisi ulkopuolelle kääntynyt tuo jos jättää. Tuon nipun etulaita kovin alasta. Tää se on sillä pitempi tulonnekin. Pitäis yltää taloon valettua. Niin suuntaan se pitää olla. Pitäis olla vähän... Laita pitäis olla takatyviin, niin keskemmältä pitäis olla etutyviin. No. Tää on semmosia kourallisia löytyy. No, nyt otetaan tuo, kun se kerran oli tuolla leuvan takaa. Siirrytään niin kahto mitä se näette. No mutta se tippuu tuo mitä minä yritin alkaa pelastaa. Karkulainen. Siitähän se oikean käy etusormella pankot liikkuu, se tuolla menunapilla vaihdetaan tuonne. Tuolla lukee nyt extra, eli se on alalohkolla on hydrauliikka nyt. Ja nyt kun minä painan sitä menua, niin ne muuttuu grain teksti, niin sillä on nosturilla on öljyt. Mistä me otetaan? Löytyisikö se siitä tuota? Valaamispohjallinen, vaan pitääkö se tasata? Noin jo.
Sieltä vielä semmonen vajaava. Oho, siellä oli melko tyville. Jätetäänpä tuo tyviin puutun. Melkoinen tyviilleristi sen, kun tuonne laitat pohjapuksi ja sen tuolta perästä rohkkuu. Tahtoopa tuota... Kelevata takavalopalakki matkaa aika herkästi. Tai se vaan irti nyt lähe, mutta tuota... Vänttäätu. Suojapellit tuosta. Sinne pannaan tolovan taakse kapulat. Kumminpäin nää pitäis takatyvisiä saada, no siellähän on pohjalla. Pohjalla takatyvisi. Laitetaanpa nyt se tuotu tyvileristi tuonne. Pitäisikö mulla vähän semmoista niinkö asiaakin joskus tähän puhua, että tuota... Jotkut aina ihmettelee sitä, että kun, miten saapi tuota suoraan nousemaan ton nipun ylös, niin... Siinä nyt on niinkin yksinkertainen juttu, kun nuo teipit tuolla tolopassa. Varsinkin tuota, jotka tuota vasta alkanut ajamaan, niin tahtoo olla, että ne niput kallistelee vähän joka suuntaan. Mä palkasin tuon oven, niin kysykö sen paremmin. Niin siinähän on tuossa... Minäpä otan niin sanotusti karttakepiin tuolta. Karttakepi, oli melko pitkä. Ei maha pyssyä leukojen välissä. Otetaan mä kiinni. Tuossahan on, missä tuo puu on, siinähän on teipin raja. Ja samanlaiset tolovat kuin on kaikki, niin seuraavassakin on teippi tuo. Niin se on helppo verrata nuihin, että lähteekö se kallistelemaan. Tuo nipun alaosa. Sitten kun on tuo teippien yläpuolella, niin sittenhän se ei kun verrata vain noin tolopan päihin. Tolopan päihin, että tuota, pysyykö se linjassaan tuo nippu. Ei ole tuota sen ihmeempää rakettitiedettä. Anna vaan esiin. Vieläkö täällä on jotain? Siellä on yksi pätkä nökkyy tuolla oleva. Tuolla on tuo. Tuolla on tuo. Vähän tuurilla tarttu tuolle kyllä. Vaan siinä pannaan, että ei sinne ole lankoja, mutta tuota. Ei kannata opetella siihenkään. Huomi yllällä ajella. Siinähän on joku kapula. Melko lailla lokasujen laittaan kerännyt tuota valtetta. Jäätynyt.
kokeilemaan uusiksi. Mäkään on mikään nopea muistikortti, niin se. Ei jaksa vissiin oikein prosessoida tätä kuulua. Tilasin Samsungin tuon. Onko ollut yli 256 gigainen se kortti? Mikä se olikaan A2, joku nopea. Nopea tuota, se taisi ollakin tosiaan enemmän. Se oli niinku maksimi, minkä tähän. Tää niinku suositeltiin, että maksimissa on semmonen tähän, niin minä ottanen otetta. Pikkusen ajoin liikaa ohi tuosta pinosta. Mennään nyt vähän urkkimiseksi tuo. No. Mikä se vissiin tuo, kun se näkyy tällä toisella kortilla ilmoittavan tuota, että hias tuo kortti, niin se ei. Automaattisesti näkyy sammuttava, jos se ei oikein kuva. Tai oikein tallenna, niin se ei. Se näkyy sammuttava. Onneksi on niin isot nuo äänet tuossa, että kuulee milloin se on sammuu, niin tietää kahta. Jää se kyllä luvattoman paljon kauas tämä auto pinnaan nähdä. Tutulta vähän pienempiä kourallisia kurkkimaan. Otetaan tästä lähempänä vähän elevompi urkkia sitten, kun on tämä korkea pino tästä syöty. Pystyy vähän niin kuin vetämään tänne päin. Tuo se tippuu nyt maahan tuosta. Sehän ei haittaa mitään, kun sen tietää. Tuo ne on jotenkin ihmeellistä tuossa. Pikkusen laitetaan. Niin sanotut kettingin aluspuut. Se on joskus, kun niitä rakentelee, että no ei se ole vieläkään hyvä. Aina vaan lisää ja lisää laitot. Ja sitten se on kauhea ylitys. Äkkiä siihen, kun nostelee pikkukourallisia. Äkkiä 1 tonni menee liikaa. Kyllä minä nyt uskon. No jäässä nuo kettingit, ne hyvin tulee tuolta. Hyvin tulee tuolta.
Tasoosaajan postoventtili suhisee, kun paino siirtyy. Laskelta kello alas. Eihän siinä ollut pankon päällä, ei ollut. Miten se näytti, niin kuin tuo... Niin kuin sinut kettingin talouvan päällä, vai ei se ollut? Koivutus. Oi, se tuon verran tätä loukko. Ja taas nakannut tuonne koivupinnoon, kun se tulee auton kellon kohdalla on. Se on vähän liian taakse tuo nippu. Ei ole tossa ihan keskellä, niin ei tarvitse kurottajalla tuota talopan vierestä ottaa. Tahtoo tulla melko rumaat jäljet, jos ei tuota purkukone raappii noita taloppia. Siinä on niin valtava voima siinä kourassa. Saisinko minä tuolta nokalta nuo kaikki pois? Ei jää toisten siivottavaksi. Kauempihan se on. Kauempihan se on, kun se on järjestyksessä otettu. Pitääkö tuo ottaa vähän keskemmältä kiinni? No nyt se tarrasi tuo yksi, eikö se mene poikki tuosta. No nyt se rasahtuu. Niin oli sitkas kuusi, että ei mene poikki. Niin eri kuin paino vähän. Mennään se tippuu yksi. No. Pysyykö se kourassa kohdalla? Otetaan mä tuosta ensin. Vähän helmoimmin vielä noit. Helpompi ottaa noita kuomi suoraksi ja keskeltä, niin mahdollisimman keskeltä ottaa kiinni. Ei tarvitse tyhjää tuota.
hieroa niitä. Oho, mutta tulee niin iso kooralli, että ei onnistu. Vähän tulee räpsyttämällä. Nyt tänne leviää kaikki. Voi kauheat. Yletin sisään ennen kuin aletaan tuota tassaa. Tyviä tuonne taakse. Pysyy tasallaan tuo nippu. Nyt pitää tämä rytöllä ja selvitellä täältä, mikä äskettäin. Tuliko niitä roikkunuta puita? No roikkuu niitä vieläkin näkki. Katsotaan, mä liukusko ne sisään, ihan pystyyn kolokka. Sinnehän ne valluu. Tuolle yksi ei ole. Pitää laittaa tuo. Noin ja sitten siellähän näkyy noita vimpoja. Vähän heijata kooreen. Täällä oli lähteä kaikki. Vedetään ne vielä tasalle. Mitäpä näin, niin nähdään tuossa. Jäähän sinne joku keppi tuolla. Keppi, pitäisikö se vääntää lähemmäs sieltä? Se on sata varma asia, että sinne ei yllä. Olisiko se tuossa tarpeeksi? Tuossa taitaa olla sen verran pitkä. Saas tuolta välistä nyt tuon vaan pohjaan. Noin, napa tota, se valuu tonne vähän ulos. Eipä se valunut, lyömä se tuota tasalleen. Pääsi sieltä tuota alle ja sitten sievästi huomilla. Katsopa, tule. Sieltähän se kääntyy. Nyt se yltää siltä ottaa. Se ei tarvi paljoa tulla. Mutta se riittää, se ei sen enempää tarvi tulla. Ei sitä yllä nyt, no se pitää käydä käsiin, menee tyhjään värkkään. Tää takaa tyvisiä olla ne lyhyvät. Siinähän on taas ristissä puukka. Muuten olisi hyvä kourallinen ollut, vaan se on aina yksi. Tuolta painetaan vähän alas. Työnnetään vähän sisään. Näytän ottaa matalemmaksi tätä.
Miten pääsi lampu? Siihen takaa tyvisi ja päällikerros, niin sehän taitais olla aika valmis. Se meni maahan. Tämä on sitten. No sepä ei muuttunut tilanne, kun se oli päinvastaisesti nuo tyveet tuossa. No, tuolla jäi verokkuma ulkopuolelle tietenkin. Kukka yllä ottamaan tuota nipun kuppelta pois. Kehtaa kiivetä. No, minä luulen, että siinä otetaan nuo pois. Ei tarvitse alkaa asettelemaan tuolla joku maassa. Tuo alas, ei tuota. Kettinkin jää kiinni tehtaalla siinä nykäisessä. Aine on semmoinen, että näitä ei taho saa, ei mitenkään aseteltu. Jaha, tipahtiko. Pikkusen liian hätää sen tota. Ei, kun olisin vielä sillä pelin. Mikä koivuoksa sillä törröttää tuolla? No, lyömpä poikki. Lyömpä poikki. Tuossa on vielä yksi pikku. Ei ne mitään haittaa. Otetaan pois, kun ne kerran näkyy. Oho, miten se nyt menee väärälle puolelle, tuo etuketti. Meidän takakettikin takapuolelle vettä. Siinäpä se oli. Tukijalat nousee ylös, panne ekstralle ja vipuja eteenpäin. Taaksepäin kun vettää. Niin se laskee maahan tukijalka, tassut ja tassut nousee ylöspäin ja vasenta vippua vejetään sisäänpäin, niin se vettää tukijalka palakin sisään ja nostaa tukijalat ylös. Siitä sitä nyt päin ja vivut lukko. Ja hyttähän se jäi vielä ylös. Lasketaan. Lasketaanhan se alas.
kardini kiinni. Ei muuta kuin siivoamaan kuorman kylkiä. Jouset nousemaan ylös. Niin on valmiina, kun saapisi ottaa kuorma. Siinä on kapuolet. Tuohon. Eihän se mikään maatalousnäyttelykuorma on. On vaan. Kyllä se sen tunnin pysyy kyyvissä, mitä tarvii olla. Eihän ne oo otteja tippuu tielle. Tuolla se on semmonen pakku, että se saattaa tielle tippua sille. Muistan noita. Puotellut tuommosia ihan selviä niinkö. Jää ja lumipakkuja, mitkä voi tippua. Niin. Ei tuttu oman tunnon tuskia kuulee, että jolla on henkilövaunusta mennyt tuota puskuri rikki. Tästä aina lunta tulee, kun liikuttaa tuota kettinkin. Niskaan takin kaaluksesta, pajan kaaluksesta mennyt. Siitä valmiiksi kaakosäätimelle, niin tarvitse tehtävä sitä ennen. No joo, siinäpä se on. Sulla varmaan loppuu tuota. Muistikortista tilaa. Ollu ennen 40 minuuttia jäljellä, kun aloin kuvaa. Ei muuta kuin heikun keikun.